No niin, eli moikka vaan kaikille. Tässä videossa taas pelataan Paper Iota, pitkästä aikaa vähän pelivideota ja joo, mä oon jo pelannut sitä, eli mulla on tollanen ja joo, mä pelaan sitä padillä, sori. En nyt, koska mulla ei ole tilaa puhelimeen, niin mä voin niinku kuvata sillä näytön ohjelmapömpelillä. No niin, mä oon pelannut sitä vähän, koska kattokaa mun enkkaa. Sitten mulla on täällä possu. Kyllä, possu. Kyllä mä oon vähän pelannut, mä voin näyttää teille, että minkälaisia mulla on. Mulla on täällä. Tää normi, lehmä, ihme, ankka, sika, tällainen. Joo. Vessapaperirulla. Näitte oikein. Mä tykkään eniten kyllä tosta Donitsista, mutta käytetään nyt tätä possua. Mä haluaisin niin vaan kovasti, kun tässä voi saada yksi servissä, mutta... Ai niin, anteeksi, tää on paperi jo kakkonen, mutta aletaan nyt pelaa aika paperia, jos mä sanon paperia sovassa. Aletaan pelaa henkilöllä. Eli siis tosiaan mä oon aina ajatellut, että näihin reunoihin kannattaa mennä. Oho, toi ö on vähän oudon näköinen. Kattokaa tota ötä. Oh my god. Joku Easy Mac tässä ekana. Minä kyllä tulen vielä ja vien sen kruunun. Joo, tosiaan. No niin, nyt mut tapetti. Ne, jotka ei tiedä, niin tässä voi siis saada kruunun päänsä, silloin on paras. Ja anteeksi, jos tämä video loppui yhtäkkiä vaan kesken, niin sitten teen kakkososan tästä, koska mulla on muisti vähän lopussa, kuten tiedätte. No niin. Aloitaan pelaa henkilöllä. Mä alkaa soimaan päässä se robossa se. Aloitaan pelaa, meillä on Janneelle tilaa. Se joku... Roposen. Jes, kattokaa, mulla on kruunu. Mä oon kyllä saanut jotain 10 kertaa tässä pelissä, koska se on niin helppo saada, mutta... Sitten just nyt mä menetän silleen. Jaa, tää on niin helppo saada. Mä tulen sun alueelle, hamppari. Älä nyt tule. Noin. Sinä et tule tänne. No voi kakkeli. Eka kerta täällä 2 minuutin pelivideo. No, multa ei nyt tuu kauheasti mitään maailman isompia videoita, mutta... Tämä video taitaa olla tässä. Tykätkää videossa. Hei, tiedättekö te, kun sä tilaat sen nappulan, niin sit siihen tulee se kello. Niin painakaa sitä, hei tilaajat. Hei, mulla on tässä kruunu. Koska silloin niin kun saatte kaikki mun ilmoitukset. Ja näin. Niin olisi ihan kiva, jos tulisi vähän enemmän näyttökertoja ja katsoisitte ne. Joop. Niin sitten joo, eli painakaa sitä kelloa sitten, mutta tämä video taitaa olla nyt tässä ja se olisi moi!